kyllä mä ymmärrän sieppot ja Thank you.
Riimi Taimessiin Corvette vastaan Juho Talvitie Plymouth Campilla. En ole muuten ihan varma, Riimi ajaa. Ainakin Riimi ajaa Blacklistia tuolla Taimessiinillä. Juha Riimi maalissa 9.9.35. Erittäin hieno lähtö. Juha Talvitielle 11.74. Janne Siukonen tartilla, rata 1, Jari Sarkkinen Corvette C3, rata 2. Siinä löydettiin vielä Sarkkinen pistettä ikkunaa kiinni, kuljettajan puolen ikkuna oli auki. Ei saa auki olla, kun suunnan lähdetään radalle ajamaan. Yeah.
hyvä Jaakko Hustolle. Pasi Lahinen vastaa Janne Uskali, Blacklistia tämäkin. Silmanille 11.87, Tommi Pöntille 15.55. Pöntinen parantaa omaa aikaansa 60, reilu puoli sekuntia. Jukka Ahonen, rata 11 ja Lauri Pääsmin torille 3, radalla 2. Marko Virtanen 2081. Jan Vesterbakko. Rata 1. Radan 2 kuljettaja tietoa ei ole vielä päivittynyt tietokoneelle.
85, eli 100 jälleen tuli autojen välissä maaliin saavutti. Tommi Olopainen, Audi A4 Quattro, rata 1, me ollaan uuden Tormenella. Kaksi. Lähettää näyttää, että viivalle vaan. Vihreä suttu. Lähtee, me ollaan Laurelin auto saapuu viivalle. Olopaine menee siis. Näin, Tommi Olopaine. Tulee maaliin 3.72. Siinä on 500 miehillä väliä. Mutta Sami Ahonen tuon lähdön sitten vei sillä 500. Sitten Akseli Sillanpää Ford F-150 Raptor. Tuota kakkosena kuljettajatietoimilla ikävä kyllä.